Moi! Onpa ihana hengittää sateenraikastamaa ilmaa. Hengittäminen on vertauskuva rukoukselle. Se on mulle itselle ainakin tärkeä vertauskuva. Ulos hengitettäessä kerron Jumalalle niitä asioita, joita on mielen päälläni. On ne sitten kiitosta, pyyntöjä, läheisten muistamista. Ja sisään hengitettäessäni saan vain olla, kuunnella Jumalaa, mitä hänellä on kerrottavaa. Olla hänen läsnäolossaan. Niin tärkeää kuin hengittäminen on meille, niin ihan yhtä tärkeää on rukous. Ei se ole sen ihmeellisempää kuin hengittäminen. Ulos ja sisään. Olla Jumalan läsnäolossa.